Heippa hei! Mä sain yhdeltä tytöltä pyynnön, että mä näyttäisin, mitä mun persoonallissa on sen sisällä. Ja mä ajattelin, että mä teen tämmösen nopeen kierroksen, missä te näette vähän, että mitä täällä on. Tää nyt ei ole mitenkään kovin kummonen kaveri. Tää on semmonen minulle toimiva. Nämä taskut onkin näkynyt jossain vaiheessa, kun vaihtelin noita klipsuja vähän sen, mutta siis tän plannerin teema on flamingot. Ihan siitä syystä, että mä rakastan flamingoja ja tämä pieni kaveri tulee aina olemaan tässä taskussa. Täällä on tällä hetkellä onkohan se Little Miss Daisy Rose, niin sen klipsut ja sitten Pinky Bose Boutiquen toi flamingo. Ja sitten tämä on joltain mun kirjekaverilta, tämä on myös kirjekaverilta. Tän mä oon ostanut jostakin nettikaupassa, mä en nyt vaan valitettavasti muista, että mistä. Onko se jonkun Facebook-kaupan kautta vai sitten jonkun nettikaupan kautta. Ja tästä mä en ole varma myöskään, että onko mä ostanut tän itse vai onko tää tullut mahdollisesti. Itse asiassa tämä muuten saattaa olla semmoisesta setistä, missä oli useampi erilaisia, sanotaan mansikoita ja jotakin, niin semmoinen. Ja täällä isossa taskussa on semmoinen pieni vihkonen, mistä näkyy kuukausi näkymä, mihin mä merkkaan minun kuukausittaiset naisten jutut, jota mä en aio teille näyttää. Sitten täällä on mä en nyt ole ihan sata varma, mistä tää kortti on. Ja siellä ei lue takana mitään, että se on saattanut tulla joku tilauksen mukana. Ja sitten on noin kaksi Tikkurilan maali sample juttua. En muista niitä värejä. Ja sitten kirjekaverilta tommonen nää on tällaisessa kortissa, että ne pysyy nätisti. Niin tämmönen shakeri, missä on vaaleanpunaisia noita sequenceja. Mä en muista sitä sanaa nyt suomeksi. Valitettavasti. Ja sitten siellä on tommonen kukka. Ja sitten mulla on tossa etutaskussa yleensä aina noita page flagia. Mä yritän saada, mun kynnet on jostain syystä vieläkin vähän kosteet. Glitterlakka ei nyt ole ihan toiminut. Tällaisia. Ja ne näyttää tältä. Ne on ihan ältsin sepejä. Ja mä olen ostanut nää joskus tosi kauan sitten. Ja nää on niin, että niissä on pieni osa teippiä tuolla, ja nämä on siis tää tyttö tekee ne itse ja mä en valitettavasti muista nyt joku, siinä on, sen mä tiedän, että siinä nimessä on pineapple, olisiko se pineapple papri tai joku vastaava, mutta etsystä pitäisi, ei kun Instasta pitäisi löytää se, mutta sitten jatketaan. Siinä oli nyt taskut selitetty teille, mitä kaikkea niissä on. Täällä on ensimmäinen tämmönen asetaatti, mä tulen vähän lähemmäs. Asetaatti, jonka mä sain mun kaverilta ihan siis yllätykseksi. Mä olin ihan itkun partaalla tällaisia flamingoja siellä. Ja tää on ihan vaan tässä. Mä en ole vielä keksinyt, että mihin väliin mä sen laittaisin, mutta se saa nyt toimia tässä. Ja tämä on jostakin paperikosta. Mä en nyt valitettavasti näistä paperikoista rupee sen enempää, koska mä en muista. Mutta jos joku ihan hirveästi kiinnostaa, jättäkää kommenttia tonne alle, niin mä yritän etsiä sen teille. Mutta en muista sitä automaattisesti. Ja mä tykkään, että mun nämä on joko tosi sellaisia yksinkertaisia täältä toiselta puolelta, koska mä en hirveästi niitä kattele, kun ne nyt ei hirveästi tuu vastaan. Tai sitten, että ne on täysin valkoisia. Ja sitten täällä on, nää on jostain Facebook-kaupasta tilattu, Pian Räpellyksiltä tai jostakin. Näitä tämmösiä Michaelsin sticky notesia. Ja kuten näkyy, täällä on aika tämmöstä repeytynyttä meininkiä. Nämä on ihan siis ihan hirveän huonoja. Nämä on tosi kauniita ja niissä on kultafoilia. Jos mä vähän tosta vääntelen, niin kuten näkyy, kultafoilia. Mutta siis ihan hirveän huono laatu. Näitä ei saa revittyä mitenkään irti. Sitten mulla on kirjaston kirjoja varten on kirjoja. Ja sitten tosiaan kuukausinäkymät. Otetaan tosta tommonen tyhjä. Näyttää tältä. Nämä on minun suunnittelemat ja mun miehen toteuttamat. Ihan itse ollaan siis nämä omin käytösin tehty. Nämä on
on tota, tää on noin 3 senttiä tää laatikon korkeus. Nää on aika sama kuin sillä Too Much Crafting, vai miten se nyt sanotaankaan, niin sillä on tosi samankokoiset laatikot. Sitten on servavälilehti, jossa on tommosia foilattuja flamingoja. Ja se on vähän tämmönen ombremainen, että siellä on tummempaa ylhäällä ja alhaalla sitten vaalempaa. Ja sitten tässä on mun tekemä shakeri, joka mä olen ommellut ompelukoneella kiinni, koska mulla ei ole fusetuulia. Ja sitten täällä on tosiaan nämä Lux Papeterien sisukset mulla viikkonäkymässä. Rakastan niitä. Ja sitten on seuraava välilehti, missä on kans vähän kultafoilia ja flamingoja. Ja sitten hoppans, kuulkaas. Täällä on trackereita. Ja sitten on Wonderful Designilta olen näitä ilmaisprintti-juttuja, mitkä sieltä ihan siis netistä saa wonderful.com. Niin täällä on telkkarisarjojen seurantalistoja tällaisena. Ja sitten on tällaisia, että kun on jotain noita telkkariohjelmia, mitä haluaa, niin voi listata ne tänne, että muistaa sitten, jos on ruveta katselemaan niitä. Ja sitten katsotaan. Joo, siellä oli jotain listoja. Seuraava välilehti näyttää tältä. Siellä on myös flamingoja. Ja sitten on tämmönen, nää on Happy Scrapilta ilmaistulosteita, semmosia listoja. Katsotaas, mistä mä löytäisin. Mulla on täällä seuraavalla osiolla, jos mä näytän näin, niin te ette näe mitään tietoja, on siis kirjakavereiden kaikki osoitetiedot ja sitten voi kirjoittaa sinne niitä juttuja. Katsotaas, jos mä löytäisin jonkun semmoisen, missä ei ole mitään tosi henkilökohtaista tietoa. Apua, hei, oh my god, en löydä mitään sellaista. Mutta anyways, siellä on sellaisia. Täällä on 2017 paketlist. Katsotaas. Täällä on seuraava väli. Menee hyvin. Seuraava välilehti. Täällä on glitteriä näissä kukkasissa. Sitä nyt ei tässä kameraa valitettavasti. Vähän tossa näkyy. Tadaa. Näkyy siinä. Ja sitten tuolla oli noita matkalistoja. Tässä on tasku, jonka olen itse tehnyt paperista. Ja ihan siis törkeen helppo tehdä. Ja siellä on taas tommonen kaktuslista ja täällä on jotain kortteja. Nää on ollut täällä tosi kauan, mä en edes näitä olemassaoloa enää ole muistanut. Nämä on Mambinta kortteja muistaakseni. Ja sitten on sivun nostajana tämmönen ihan siis mut loppu flamingopaperit kesken, niin tää saa nyt toimittaa sen virkaa, että ei mene sivut sitten ihan ruttuu. Siellä on vähän jotain nöhnää. Pitäisi imuroida vähän useammin tää planneri. Ja sitten Kikkiko on oma tämmönen muistivihko ja mun tekemä tommonen tyllirusetti. Ja sit siellä on kirjakaverilta saatu kynä. Siltä näyttää minun pieni personaalini. Kiitos seurasta. Heippa!